Losot osaavat muuttua näkymättömiksi. He kutsuvat tätä taitoa nimellä etätyö. Projektit etenevät normaalisti ja kommunikaatio jatkuu, mutta losoa ei pystytä havaitsemaan edes tutkimusryhmän kalliilla kuvauslaitteistolla. Heidän äänensä on kuultavissa sähköisten kanavien sekä ääniaaltojen kautta ja kirjallinen kommunikaatio kulkee Slack-morsetuksen avulla. Loso on läsnä, mutta näkymätön. Näkymättömäksi muuttuminen on niin normaalia, että muut losot eivät reagoi siihen lainkaan.